Harri Roudasmaa, sä tulit töihin vuonna 1990 teknilliseen tarkastuskeskukseen, joka muuttui sitten 1995 Tukesiksi. Millainen paikka Tukes oli vuonna 1995? Juuri silloin, kun aloitettiin hommia, niin tietenkin tämä oli hyvin insinööripohjainen laitos, joka kovat sanat oli painelaitteet ja jonkin verran kemikaalien teollinen käsittely, mutta hyvin niin kuin tämmöinen mekaanisten asioiden käsittelijä tämä oli siihen aikaan. No, miten Tukes on tässä vuosien mittaan muuttunut? Sano joitakin asioita omasta näkökulmasta. No, isoja juttuja oli se, että heti kun aloitettiin, niin totta kai taloa kehitettiin monella eri tapaa, mutta viestinnän rooli kasvoi kovasti. Hyvinkin paljon kehitettiin viestintää. Ja sitten meillä on tietenkin näiden 20 vuoden aikana tullut paljon uusia toimintoja mukaan. Otetaan vaikka kuluttajatuotteet ja hyvinkin suuri osuus tämä kemikaaliyksikkö, jotka on todellakin muuttanut muista meidän henkilöstöprofiilia aika lailla, että entisestä insinööritalosta me ollaan muuttunut aika lailla kaikenlaisten maisterien taloksi. Että kun mä tulin taloon TTK, niin meitä taisi olla 2 kemianmaisteria, Teräsmaan Erkki ja minä, ja nythän meitä on vaikka kuinka lailla erilaista luonnontieteilijää ja juristia ja ympäristötieteilijää tässä talossa, että ihan erilainen kirjo. Osaatko yhtään arvella, että millainen voisi olla Tukesin tulevaisuus? No varmaankin monipuolistutaan, koska me todennäköisesti ollaan jo aika iso ja houkutteleva virasto alustaksi, johon voidaan ympätä lisääkin erilaisia valvontakohteita ja teknologioita. Että voisin kuvitella, että tullaan vielä kirjavammaksi ja isommaksi ja samalla tietenkin vähän samaan aikaan ongelmia varmaan toisaalta siinä, että niukkuutta varmaan jaetaan enemmän, koska ei kai tässä nyt enempää rahojakaan meille tule.